Miksi tää maistuu tältä? Are you cleaning home? Tervetuloa uuteen videoon, me ollaan ihan just Timus. Tänään me tehdään ihan hienoja kemiallisia kokeita. No niin, ootteko te aina halunnut tehdä oman laavalampun? Totta kai. No ei oo kyllä meikälä. Okei. Mä en tiedä haluanko mä tehdä. No Okei. nyt teet. Tää on monivitamiinivalmiste, niin tästä löytyy A, B, C, D, E. Loppuu siihen. Elikkä tähän tarvitaan tämmönen lasinen vaasi, Glassy waves. muovimuki, Plastic dack. rypsiöljyä, Rattle oil. elintarvikeväri, Colorizer fizzler. pore-tabletti. Pore tablets. No niin, Glassy Waves vaihtunut lasiksi. Mutta, Nyt se on glassy. elikkä veteen väriaine, Joo. vedet